No niin, tässä tämä AR4-keksintö nyt sitten on. Mä oon tässä tunnin ajanut luuppia. Ja kouraa siinä ei vielä ole, että tuossa kalibroinnissa ja sun muussa, niin siinä meni vähän aikaa, että niin olin tyytyväinen. Niin seuraavaksi pitää alkaa askartelemaan sitten kouraa. Ja kokoamisen jälkeen niin ei suurempia ongelmia ollut, että niin ainoastaan tuo ykkös- ja kakkosnivel satunnaisesti ne huomaa, että on kollision tai törmäys, vaikka ei siellä ole. Niin siinä meni sitten vähän aikaa ja se ei ole vieläkään täysin ratkennut, mutta katsotaan. Ja tässä täällä on tosiaankin tätä ajanut tätä kiekkaa semmoisen reilun tunnin. Ja se liikkeiden toisto niin onnistuu aika hyvin, että niin tuolla on mulla tuo heittokello. Niin se menee 3 kierrosta ja se menee tuonne nollan molemmin puolin. Että niin tämmöisessä liikkeessä, mitä se tekee toistaa samalla lailla, niin kyllä nämä aika tarkoin menee, niin, ja sieltä pitäisi nollan lähelle mennä, noin se menee. Että niin kyllä se kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen ja mukava projekti, että toiset tekee palapelejä, niin tämä nyt on se minun palapeli, millä aivoja saa vähän leputtaa.